Mun nimi on Muttaki Khan ja sä katot Khan Visionia. Tänään mulla on haastateltavana Gurman. Gurmanin kanssa me puhutaan uskonnosta, politiikasta ja Intian historiasta. Mun omat sukujuuret tulee Intiasta. No ei Intiasta, mut Bangladesista. Aikoinaan oltiin samaa maata. Jää ihmiset kuuntelee lisää Intiasta ja Intian uskonnoista. Gurman, what's up? Mites tässä, Muttaki, kiva olla täällä. Hei, kiitos, että pääsit tulemaan. Mehän puhuttiin ennen kuin mä aloitin tämän podcastin, niin se oli tosi hauskaa, että molemmat me oltiin silleen, tai sä olit silleen, että hei, mä oon miettinyt tehdä podcastia, ja sit mä oon silleen, hei, mäkin oon miettinyt tehdä podcastia. Niin miten sä oot edistynyt, milloin sun podcast tulee ulos? Mun podcast on jäänyt vähän niin kuin siinä prioriteettilistan loppupäähän, mutta mukava olla täällä, että sentään sulle edistyy tää. Joo, ja sit aina jos sulla on jotain sanottavaa ja puhuttavaa, niin you know, highlight me, your boy. Hei, mä ajattelin, että kun mä mietin silleen, että mistä asioista voisi puhua tänään, niin mä mietin, että hinduismi on ehkä semmoinen tosi mysteeri monille henkilöille. Hindu ja ylipäätänsä intialainen kulttuuri ja Intia. Ja ollaan oltu joskus samaa maata ja tietyllä tavalla meidän kulttuurit ja kielet tulee samasta paikasta. Niin kerro ekaksi vaikka, mistä päin Intiaa sun juuret tulee. Mä oon itse syntynyt tosiaan Suomessa, eli siinä mielessä niin vanhemmat on Pohjois-Intiasta. Äiti on Punjabin alueelta ja iska on Himachal Pradeshin alueelta. Käytännössä lähiosavaltiot, eli pohjoislaisia ollaan siinä mielessä. Onko teillä joku, miten niinku muu Intia näkee Punjabin? Onko se jotenkin, tunnistaako sen tietyiltä piirteiltä? Esimerkiksi siellä on paljon sikhejä yleisesti. Kyllä, tavallaan se on, Punjabi on sikhiläisten, siellä sikhiläiset on syntynyt. Että muu Intia ehkä näkee sen semmoisena, niinku, ei ehkä myös sikhiläisyyden kautta, mutta myöskin sellaisena, niin kuin, että punjabilaiset on sellaisia aggressiivisia ja sellaisia niin kuin maanviljelijöitä. Ja kun taas etelä-intialaiset näkee itsensä korkeakoulutettuina ja sellaisina, niin kuin, vähän niin kuin IT-alan tosi vahvaa Etelä-Intian puolella. Okei, mä en ole miettinyt tolla tavalla, mutta mä oon tiennyt, tai siitähän on sellainen sanonta, että sikhit on niin kuin Intian vartioita tai Intian suojelijoita. Siinä on sellainen tietynlainen, mitä se kutsutaan, warrior culture, tai semmoinen soturikulttuuri sen takana. Kyllä. Se on itse asiassa on juuri näin, että sikhien guruthan lupasi suojella niin kuin hindulaisuutta tätä Intian alueella. Eli tavallaan heistä syntyi niitä, kun mugalit muun muassa hyökkäsi, niin ne lupasivat, että ne suojelee tätä aluetta siltä. Ja sen takia sikhit, kun huomaa sen alueen, sitten taas on Afganistanin ja Pakistanin aluetta taas siinä alueella, niin sieltä. Mutta sikhiläisyys itsessään ottaa tosi paljon vaikutteita sekä hindulaisuudessa, mutta sufista myös, sufikulttuurista. Että... Niin toi on tosi mielenkiintoinen toi sikhiläisyys, että miten se on niinku periaatteessa saanut vaikutteita eri paikasta ja sitten kuitenkin, että mä oon aina miettinyt, tai siis mä oon jotain lukenut, mutta sit siinä on niin iso historia sen takana, että sitä ei pysty yhdestä sivusta vaan niin kuin päätellä, että hei, mitä tuolla on tapahtunut. Mutta ehkä jos tuolla laittaa tämmöiseen niin kuin too wrong, didn't read lauseeseen, niin mä näkin se sikhiläisyys alun perin, mitä mä oon keskustellut eri sikhien kanssa ja näin poispäin, sellaisten oppineiden kanssa, niin sanoo, että se on nimenomaan just tämä niin kuin dharman suojelija. Okay. Eli uskonnon suojelijoita ja sen takia tavallaan, ja heille se on ollut nimenomaan se, missä voidaan myöhemmin keskustella tavallaan se, niin kuin gurun seuraaminen. Guru tarkoittaa henkistä opettajaa. Ja heidän guru, eli olisi 10. guru, oli antanut sen käskyn, että nyt me suojellaan tätä dharmaa. Eli mä näen, että ne ei ole mitenkään eri uskontoja. Nykyajan poliittinen tilanne, tai vuosi 84, milloin tavallaan Intian politiikassa oli aika iso myllerrys, niin ne on tehnyt sitä liian poliittista. Että ne haluaa pitää sen omana erillisenä, ja tosi paljon politiikka kytkeytyy, puolueet kytkeytyy. Mutta mä näen, että se on oikeasti sama uskonto, toisilla on vain erikoistehtävä siinä. Se on vähän niin kuin, että niin, firmassa on eri rooleja. Jotkut on markkinoinnissa, toiset on myynnissä ja niin edelleen. Niin ehkä sellainen. Mutta hei, mitä sulla on päällä tänään? Mulla on päällä tämmöiset traditionaaliset, mulla on, aloitellaan vaikka alhaalta, niin on doti. Doti on tällainen, no, bengalilainen vaate, jossa tavallaan, tää on käytännössä yksi vaatekappale, ja semmoinen pitkä, ja sitten siitä tehdään semmoiset housut. Ja yleensä niinku doteissa, ne siis, kun miettii tuolla traditionaalisia munkkivaatetta esimerkiksi,
niin päätarkoitus on yleensä olla sellainen, että mahdollisimman vähän niin kuin stitches. Niin, eli noita ompeleita. Ompeleita. Mm. Että tota, et sen takia, että se on mahdollisimman selkeä, yksi laatu, tämä on itse asiassa silkkiä kotoniin minusta tuntuu. Jompikumpi. Joo, toi näyttää tosi pehmeältä ja semmoiselta mukavalta. Ja sitten mun päällä on kurta. Kurta tavallaan, munkit yleensä käyttää pelkki niinku liinavaatteet. Niinku, tai ei liinavaatteet, se on vaan semmoisia niinku, pelkää vaatekappaletta. Niin, mutta kurta tavallaan, niinku, kun en ole munkki, niin käytän tällaista. Tämä on tämmöinen juhlavampi. Yleensä normaaliin käyttöön myös, mutta... Kutsun, mutta... tai mä, mulla on kanssa päällä tällainen... No, se on myös samassa paikassa. Kutsutteko tätäkin kurtaa vai mitä? Kurtaksi. Joo, kurta. Me kutsutaan taas Punjabi. Mä en tiedä miksi, mutta tota, me sanotaan Punjabi. Ja sit se toinen musta, minkä mä näytin sulle, niin sitä me kutsutaan kabli. Mä en tiedä miksi se tulee siitä, mutta tota, siinä on varmaan eri konnotaatioita. Mutta samantyyppi siinä on. Ja. Mä itse dikkaan näistä. Puhetko paljon tällaisia vaatteita? Yleensä ehkä juhliin. Ja silleen niinku... Että tavallaan dotissa on joskus, tavallaan jos miettii niinku talvea. Ja nyt mä tulin autolla, niin mulla oli helpompi, kun ei täällä ole mitään. Jos sulla on kylmä, voi pistää tämän partsiallekin, mä vaan tuuletan vähän se täällä. Ei ole kylmä, mutta tota, et yleensä dotissa en silleen niin paljon liiku, mutta kurtaa silloin tällä voin käyttää. Mutta kun mä menen esimerkiksi temppeliin, niin silloin mä pyrin laittaa nämä vaatteet päälle, koska se on se kulttuurin atmosfeera. Monesti meillä on silleen niin kuin islamilaisessa traditiossa, tai siitä on tullut enemmänkin sellainen, että monet assasioi näitä vaatteita periaatteessa siihen palvomiseen tai palvontaan. Islamissa ei mene näin, mutta sitten jos joku pukee vaikka niinku kamis tai pitkät vaatteet, kaavut, niin sitten ajatellaan, että okei, tuossa on joku uskonnollinen kaveri tai what not. Niin miten teillä? Näkyykö teillä samalla tavalla, että jos joku pukee munkkivaatteet, niin heti ajatellaanko ja oletetaanko, että okei, toi on varmaan munkki, vaikka sä et ole tarkistanut sen credentials. Eikä tavallaan se, jos miettii ylipäätään hindukulttuuri, niin se on levinnyt aika, niin kuin, miten sen sanoo, populaariseksi Intiassa siinä mielessä, että jotain, niin kuin, esimerkiksi jotain juhlia juhlitaan ihan vaan niin kuin juhlimisen vuoksi, eikä sen uskonnollisen merkityksen vuoksi. Niin samalla tavalla vaatteetkin, ne menee kaupalle, se on hienoja, ihan käsin tehtyjä, kaikki koristeet. Tämä on vielä simppeli, mulla on semmoinen Sherwani, joka tavallaan niin kuin isoja juhlia semmoinen. Se on ihan käsin tehty kaikki koristeet. Niin me kutsutaan myös Sherwani. Ja onko siinä vielä semmoinen takki päällä? Siihen kuuluu vielä semmoinen takki. On yleensä, joo. Tai sitä kutsutaan vähän niin kuin coat-tyyppinen. Joo. Ne on kyllä todella siistoja. Ja siis meidän häävaatteethan on next level. Joo. Onko teillä silleen, että jotkut ottaa niin kuin miakat jopa sinne häihin? Joo, itse asiassa sekin on... Tavallaan kun meillä menee se, kuten sanoit aikaisemmin itsekin, että yrityksessä on yksi sektori, niin meillä se tavallaan menee sellaiseksi, että mä vien tämän keskustelun taas semmoisen niin tosi, mitä moni varmaan haluaa kuulla, eli kastijärjestelmä. Mm. Kastijärjestelmähän on, niin kuin, siis sehän ei kuulu millään tavalla siihen uskontoon. Mm. Siinä on yhteiskuntajärjestelmä, joka ei ole millään tavalla siitä kiinni, että mihin perheeseen sä synnyt. Se on siitä kiinni, mitä ominaisuuksia sulla on. Ja niitä on 4. On oppineet brahminit, eli papisto, mikä teillä on, imamit. Imam, sheikh, mufti. Joo, näitä. Eli ne on niinku, me tiedetään miten tekee, ne opettaa, ne rukoilee ja ne ylläpitää vaikka niinku jotain temppeliä. Sitten on kshatriat, niinku, joka tarkoittaa sotureita, valtiovirkamiehiä, näitä, jotka ylläpitää sitä yhteiskuntaa teknisesti, ja ne tekee sitä. Onko ne vähän niinku virkamiehiä? Vähän niinku joo. Joo. Virkamiehet, sotajohtajat, sotilaat, kuninkaat. Valtiohommat. Valtiohommat. Jep. Eli nehän ylläpitää sitä järjestelmää. Ja sitten on vaishat, maanviljelijät, bisnesmiehet, ne generoi rahaa. Sitten on sudrat, työläät, jotka tekee sitä, työläät, taiteilijat, tekee sitä omaa juttua lähinnä ja on tyytyväisiä siinä. Niin tavallaan, ja nämä on ominaisuuksia mukaan. Mä koen olevan omien ominaisuuksien mukaan kshatria. Koska mun suvussa on tota ollut sotilaita, on ollut Intian monissakin sodissa mukana, ainakin tietääkseni, ja sitten, ja itsekin tykkään olla politiikassa mukana, niin jotenkin tuntuu omalta jutulta, että maailman järjestyksessä on rauhaa, on edistystä, on jotenkin oma juttu. Sen sijaan, että mä olisin tekemässä sitä omaa pientä juttua, niin se ei oikein tunnu omalta silleen. Mutta niin shatriat yleensä ottaa mukaan häihin tota, miekan. Et silloin kun mä menen naimisiin, niin mäkin haluan jonkun miekan. Pari olla siisti, mutta... Nice. Tiedätkö, en mä tiedä, miekka on vaan jotenkin niin miehikäs. Siinä on semmoinen... Mä oon aina digannut niin kuin pienestä lähtien. Ja sit myös niin kuin islamissa on ollut tietynlainen
niin kuin warrior culture. Tai ne, niin kuin profeetta Muhammedhan on niin kuin syntynyt sellaisen kulttuuriin, missä oli ylipäätänsä paljon niin kuin warfare ja piti niin kuin puolustaa ja se yhteiskunta toimi vähän eri tavalla. Mut anyway, kerro vähän nyt mihin, tai siis hindu-uskonto on tosi laaja. Kyllä. Ja se on jotenkin, sä voit kysyä kahdelta hindulta samat kysymykset, sä saat ihan erilaiset vastaukset tai erilaiset, ei silleen, tai erilaiset näkemykset asian suhteen. Kyllä. So what's up? Miten maailma alkoi? Aloitetaan siitä. No maailma alkoi, no mä todellakin sanotaan, että se on Jumalan luoma. Ja siinä on tosi tarkkoja detaileja, jos lukee esimerkiksi meidän pyhikirjoituksia, Shrimad Bhagavatamia, mä itse asiassa luen sitä tällä hetkellä ensimmäistä laulua. Se sanotaan lauluksi, koska se on niin runoilevaa. Luetko sen intiaksi vai? Se on suomennettu. Suomennettu. Okay. Suomennettu. Onneksi ollaan sen verran onnekkaita, että tavallaan se Krishna-liikkeen perustaja on niin kuin Srila Prabhupada, joka on tavallaan, mä kerron tarkemmin, että hän on sitä bona fide ja guru paramparaa, eli oppilasketjua. Ja sitä kautta tavallaan hän toi sen sieltä Intiasta länsimaihin. Ja sitä kautta toki sillä kielellä, missä oltiin. Ja sitten joku käänsi ne suomeksi myöhemmin ja näin poispäin. Nice. Mutta joo, siinä on tosi tarkkaa, että se lähtee Jumalasta itse. Hän luo sen maailman. Hän antaa ne roolit puolijumalille, jotka tavallaan niin kuin hoitaa muita asioita. Ja siinä tavallaan tulee se niin kuin jännittävä tilaisuus, miten esimerkiksi mä oon Krishna-tietoinen henkilö. Mä harvemmin kutsun itseään suoraan hinduksi, koska mua se sana hindu jotenkin... ihan tutkitus jotenkin vähän ärsyttää on siinä mielessä, koska se on brittien antama nimi. Ne tarkoitti hindu, eli Indusjoen varrella asuvat, eli intialaiset siihen aikaan, ja uskovaiset henkilöt. Eli hindu ei oikeastaan, niin kuin, toki joku voi olla ihan eri mieltä mun kanssa, mutta hindu on niin sellainen brittien määrittelemä termi Intiassa asuville uskovaisille. Mutta se itse filosofinen koulukunta on se, mikä määrittelee lähinnä. Ja Krishna-tietoisuus lähtee ikuisesta uskonnosta, eli Sanatana Dharmasta, joka tarkoittaa sitä, että sen ydinfilosofia on se, että ihan sama, mitä tavallaan, kun uskontohan on tavallaan niin kuin tiede, jota sä noudatat. Yeah. Eli se on filosofia, ja sä noudatat sitä filosofiaa, harjoitat sitä, on uskonto. Se ei ole niin kuin mitä mä se tosi naurattavaa, kun jenki aina pelkää, kun sana uskonto. Se on silleen apua. ja tosi paljon näkee, niin kuin politiikankin tosi paljon semmoista niin kuin negatiivista, että uskonnot yhteen pakettiin johonkin lokeroon ja kiinni. Et ei se ole se idea. Niin siinä tavallaan niin Krishna tietoisuuden filosofia on se, että me ollaan Jumalan lapsia, Krishnan lapsia. Kirjaimellisesti vai metaforisesti? Ei, mä vaan kysyn tällaisen, koska toi on varmaan semmoinen kysymys, mitä monet niin kuin miettii. No, jopa kirjaimellisesti. Okay, mutta tästä on tietää, se ei tarkoita, että niin kuin lapsi syntyy samalla tavalla, mitä syntyy maan päällä. Niin. Eli se on että me ollaan Jumalan osasia, mutta kuitenkin erillään. Niin, eri tavalla Jumalan osasia. Koska kaikki on tavallaan Jumalaa, mutta tavallaan vähän niin kuin aurinko ja aurinkosäteet. Se on aurinkoa, mutta se ei ole itse aurinko. Tiedätkö? Aurinkosäde ei ole yksissään se the aurinko. Niin samalla tavalla on se, ja näin ollen meidän tarkoitus, siinä taas tulee se, niin kuin, me ollaan sieluja. Henkiseikuisia sieluja, me ei olla tää ruumista, tämä on vähän niin kuin vaate, mitä me vaihdettiin. Esimerkiksi nopeasti vaihdettu on päälle. Ja sillä tavalla me just synnytään. Niin, nimenomaan. Me synnytään, me kasvetaan, me ollaan hetken aikaa, tuotetaan jälkeläisiä, vanhennetaan, kuollaan. Se on se vaatteen niin kuin, rooli. Mutta se, miten me ollaan oikeasti ja mikä me täällä aineellisessa maailmassa unohdetaan, on se, että mikä meidän aito rooli on. Ja se on olla Jumalan kanssa. Ja se on, mitä Krishna tietoisuus opettaa, eli get back to the Godhead. Ja sitä varten tarvii sen rakkaudellisen suhteen. Että tavallaan mä voisin sanoa, että Krishna tietoisuus ei ole itse asiassa uskonto, vaan se on käytännössä samaa, mitä opettaa mikä tahansa uskonto, eli saada sen rakkaudellinen suhde Jumalaan takaisin. Vähän niin kuin lapsi lähtee ovet paukkujen kotoa ja sitten tulee illalla pimpom, anteeksi äiti. Tiedätkö, niin kuin, samalla tavalla. Tästä tulee niin kuin, mieleen, tai mä pystyn samaistumaan tosi paljon niin kuin islamin kanssa, koska meillä on sellainen käsitys kuin tauba. Tauba tarkoittaa niin kuin, palaa takaisin Jumalan luo. Monet sanoo sitä, niin kuin, että se on niin kuin, to repent, tai mikä repent on suomeksi. Pyytää anteeksi synnistä. Mutta arabiaksi tarkoittaa, että tulla takaisin Jumalan luo, eikä
pyytää anteeksi. Mm. Tai siis totta kai se on osa sitä, mutta siis siinä on enemmänkin se reconnection, tai yrittää saada yhteen taas se on just näin. Jumalan kanssa. Se on just näin. It's interesting. Et sen takia tavallaan sit on prosesseja sitä varten, kun meidän ilmestymiskirjat kertoo, että Jumala ilmestyy ja niin kuin millaisena hän ilmestyy. Hän voi ilmestyä välillisesti, vähän niin kuin suurlähettiläät tulee toiseen maahan. Ja ne on pyhimyksiä, muun muassa siellä Prabhupada ja henkiset opettajat, jotka on sen lineaarisesti, mutta sen Guru Paramparan, eli sen bona fide successionin myötä. Mm. Eli se ei, että kuka tahansa yhtäkkiä päättää olla guru, se on silleen, että okei, mä oon nyt sun guru, muttakin, että sun pitää totella mua ja anna rahaa. No niin kuin täysin bogus. Mm. Että bona fide on se, mikä lähtee Jumalan sanasta, eikä katkea millään vaiheella, niin kuin filosofisesti. Henkilö voi lähteä, niin kuin jättää kehon, mä sanotaan, että jättää keho, koska me ei olla tää keho, me ollaan tää sielu. Mutta siinä mielessä, ja se on se tarkoitus, ja sitten tällä aikakaudella, Vedissä on tosi diippiä, mutta Vedin kosmologisesti siinä on niinku aikakausia, niin tällä Kaliugan aikakaudella se on pyhä nimi, joka on yhtä kuin Jumala, et ei, kun ihmisillä ei ole niin paljon tietoa tehdä kaikki rituaaleja sun muita, ne jotka osaa, ne osaa, mutta pyhä nimi on se, joka pystyy vapauttamaan kaikki. Mm. Eli sen takia Hare Krishna nähdään kadulla laulamassa, meillä on mantra, Japa-meditaatio voi näyttää. Joo, mä unohdin kysyä, mikä tää? Tää on rukouspussi. Se on ihan vaan sen takia, että se, tää helmi säilyy hyvin. Joo, nice. Ja tässä on tämmönen, tää on tulasi helmiä. Ja tälleen niinku joka... Saanko mä koskea tää? Miksei? Se? Joo, okei. Okay. Nice. Nää on tehty varmaan puusta. Joo, tulasi puusta okay. Itse asiassa. Saanko mä kysyä, monta helmeä sulla 108. Tässä? 108. Se on meille pyhä luku. Ja tavallaan meillä chantataan joka ikisen kohdalla silleen niinku... Näin, sanomalla niin kuin se mantra on niin Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare. Sitten seuraava. Ja 108 kertaa 16 on se minimi, mitä jos on esimerkiksi kastettu. Mä en ole tällä hetkellä kastettu, mutta mä kuitenkin haluan tehdä tämän. Vähän niin kuin, että jos tähtää johonkin urheilukisoihin, niin pitää olla se sama dietti. Niin. Niin, tällä tavalla. Millainen on toi kaste? Tai mikä se prosessi on? Tämä on mielenkiintoista. Kaste tarkoittaa meidän, niin kuin esimerkiksi kristityillä kaste on syntymästään. Meillä kaste on tavallaan se, että silloin me ollaan niin kuin tietoisesti päästään jonkun henkisen opettajan kautta osaksi sitä guru paramparaa, eli sitä oppilasketjua. Okei. Eli, siis susta tulee periaatteessa niin kuin oppilas. Joo, okay. just näin. Eli tulee se oppilas ja sitten se on tavallaan niin kuin, sä oot osa sitä paramparaa. Ja paramparaa tarkoittaa succession. Joo. Että... Meillä on samanlainen niin kuin ilmentymä tai samanlainen ajatusmaailma niin kuin islamilaisessa. Me kutsutaan sitä, miksi sitä kutsuttiin? Oliko se ijaza? Niin, se on semmoinen, että sä oot saanut niin kuin oikeuden, you are authorized to teach. Nimenomaan, joo. Just näin. Niin sitten se menee takaisin niin kuin profeetta Muhammadin luo ja sitten myös meidän niin kuin perimätieteet. Myös Korani ja sitten perimätieteet, jotka ei ole Koranissa, eli hadisit, niin ne tulee silleen, että okei, ketä on kuullut keneltäkin. Mm. Ja sitten siinä on ihan, no nykyään ne on aika isoja ne ketjut. Mutta tosi mielenkiintoista kuulla, että on myös tällainen. Mitä kaikkia kirjoja muuten teillä on? Tai haluatko puhua jostain vielä, selittää tätä? Kerron itse asiassa tuohonkin, mutta meillä on kirjoina Bhagavad Gita. Se on se tavallaan meidän ydinteos. Tässä se filosofian ydin on siinä. Se kertoo sen nimenomaan, että meillä on tämä sielu ja että meidän täytyy tehdä meidän velvollisuudet ja sitä kautta. Mitä Bhagavad Gita tarkoittaa kirjaimellisesti? Bhagavad Gita. Gita tavallaan, no mä en ihan tarkalleen niin kuin sitä. Mut suunnilleen. Ja, no, mutta siis Bhagavad Gita on tavallaan niin kuin Jumalan sanoma. Hän käy siinä keskustelua ystävänsä kanssa, joka on hämmentynyt tilasta, jossa tavallaan hän tavallaan ei pysty noudattamaan velvollisuuksiaan. Se on siitä tosi hauska, että se tilanne on niin kuin sotakentällä. Ja sekin on semmoinen, niin no mutta siitä ei niin tarkemmin, se on pitkä story siinä. Yeah. Niin hän on hämmentynyt omista velvollisuuksistaan, ja siinä kohtaa Krishna on hänen vaununajaja, kun se on niin kuin ystävä siinä tasossa, ja tavallaan että Krishna laskeutuu maan päälle myös ystävänä, että se ei ole pelkästään niin kuin ylivallitseva Jumala kaikkialla, ja näin poispäin. Koska Jumalan ystävänä oleminen on se, Jumalan palvelijana, ystävänä oleminen, rakastajana oleminen tai vanhempana oleminen on näitä tosi läheisiä suhteita, mitä me tavoitellaan, että me ei niin kuin... Me halutaan pitää Jumala, se on persoonallinen meille. Se ei ole niin kuin valo, ilma tai näin. Se on tosi persoonallinen, se on henkilö. Ja näin ollen, siinä on Bhagavad Gita, jossa kerrotaan se pääfilosofia, sieluopista, karmasta, samsarasta, eli sielun kierrosta ja velvollisuuksista. Näin. Eli tavallaan meillä on aika paljon Bhagavad Gita, ja sitten on Srimad Bhagavatam, joka tavallaan kertoo sen Krishnasta paljon enemmän, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että se henkilö, jota me nyt palvotaan tässä, niin kuka hän on, hänen leikit,
kun hän oli maan päällä, mitä kaikki oli siinä. Että elämänkerta. Vähän niin kuin joo, elämänkerta. Että ymmärretään, että vähän niin kuin, että mä en tuntee sua, mutta mun pitäisi yhtäkin valvoa sua. Tiedätkö, vähän niin kuin, niin. Se olisi tosi outoa. Sitten on paljon muita Upanishadeja ja sitten on eri Yuga-avatarat, eli niiden aikakaudet, niille tavallaan Jumalan sen hetkisen tavallaan edellisen on niin kuin herra Chaitanya. Mm. Ja hän nimenomaan toisen, että pyhä nimi on se juttu. Että se päivittyy. Että se ei ole semmoinen niin kuin, Se on kivenhakattu tavallaan, mutta se on kuitenkin päivittyvä. Mm. Et tavallaan, koska me ei nähdä Jumalaa semmoisena, niin kuin, että olipa kerran Jumala, vaan semmoisena, että hän on. Ketä kirjoittaa ne? Tämä on semmoinen ehkä tyhmä kysymys, mutta miten se kirjoitus tapahtuu, tai miten te uskotte, että se kirjoitus on tapahtunut? Nämä on kirjoittanut sillä Vyasadeva, joka on yksi siitä Guru Paramprasta. Tavallaan hän on myös Jumalan yksi tavallaan inkarnaatio myöskin. Inspiraatio, inkarnaatio. Joo, tai ainakin inkarnaatio, eli hän on tavallaan yksi osanen sitä. Mm. Tässä tavallaan kokonaiskuva on se, että Jumala on kaikki kaikessa, mutta hän delegoi sitä hommaa. Mm. Ja sitten, mutta nämä on niin niistä pyhistä kirjoituksista. Tavallaan se, miten hindulaisuus aloitit sillä, niin eroa on se, että krishnatietoinen henkilö tietää se, että Jumala on se one and only. Tietää sen, että tämä aineellinen maailma on pelkkää semmoista nautintoa varten, jota ei halua, vaan haluaa päästä takaisin sinne oikeaan nautintoon. Mm. Niin sen takia hän minimoi kaiken muun, hän ei tavallaan, hän antaa kaiken Krishnalle. Tarkoittaa sitä, se ei tarkoita, että sulla ei ole perhettä tai muuta, vaan se, että mitä tahansa mä teen, mä teen tämän oikeasti Jumala sua varten. Niin kuin näin ollen. Ja sitten tavallaan se on se hänen filosofia pysyy Jumalan keskipisteenä. Se Jumalan keskipisteenä. Perus hindu, ehkä jos näin nyt saa karistaa, perus hindu, on ehkä sellainen, että tavallaan hän haluaa myös olla tässä maailmassa jotain. Hän niin kuin rukoilee puolijumalille, joilla on tietty valta, minkä ne voi antaa, tietyt siunaukset. Esim. Sarasvati voi antaa, Jumalatar Sarasvati voi antaa niin kuin viisautta, Ganesh voi antaa viisautta, Lakshmi voi antaa rahaa ja näin olispäin. Että tavallaan että saattaa tiettyä voimia siitä. Ja ehkä heillä jää se siihen, että he ei halua sitä päätavoitetta, vaan he haluaa tavallaan niin yksi elämä kerrallaan. Se on ehkä, miten se eroaa. Että jos miettii niin kuin filosofisesti, niin fiksuinta on tietenkin olla krishnatietoinen. Totta kai. Mutta tiedätkö niin kuin silleen, että final juttu. Mutta jos ei tavallaan tiedä sitä vielä, niin sitten näin ollen. Mutta se on kuitenkin se on prosessi, se niin kuin, ei voi syyttää, että sinä et tiedä. Vaan se on semmoinen, että kaikilla on omat karmat, karmojen mukaan me saadaan ruumis. 8 400 000 eri ruumista, eri elämänlajia. Ja niistä me saadaan, ihmisen on semmoinen, milloin se pystyy filosofisesti ajattelemaan. Sehän erottaa meidät niin kuin muista. Eläimistä esimerkiksi ja näin. Välillä miettii silleen, että kelaa jos joku tiikeri olisi yhtä fiksu kuin ihminen, tai sen ajatus pystyisi kehittyä. Se on muutenkin niin kuin tosi voimakas, ja sit jos siitä tulisi paljon fiksumpi, se alkaisi metsästää ihmisiä ihan eri tavalla. Se ei me olla niin hyvin metsästäjiä kuin joku tiikeri, kun silloin joku keihästä jotain, mitä se heittää. No, mutta anyway. Mä vaan mietin silleen, että toi kuulostaa tosi paljon niin kuin lähelle islamia siinä mielessä, että sä sanoit, että on yksi ainoa jumala kuitenkin. Ja islamissa meillä on yksi ainoa jumala. Ja sitten se, että pitää palaa hänen luoksi, tai on se ikuinen hyvä fiilis tai hyvä nautinto, paratiisi tai tämmöinen, niin teillä on kanssa sama, että pitää mennä hänen luo. Miten toi reinkarnaatio menee tämän kanssa? Et palatteko te kuitenkin takaisin maapalloon teidän uskomuksen mukaan vai menettekö te niinku Jumalan luo vai milloin? Se Jumalan luo tarkoittaa, että henkaa Jumalan kanssa. Okay. Että se nautinto on eri aspekti. Mm. Se ei tarkoita niinku mitään semmoista syödä, juoda, tyylistä niin kuin nautintoa, vaan se tarkoittaa sitä, että on Jumalan kanssa, se on suuri nautinto. Se tarkoittaa sitä, että meillä on kuitenkin sieluna, me ollaan niin kuin eri. Eli me ollaan kuitenkin yhtä Jumalan kanssa, mutta me ollaan eri. Ja se tarkoittaa sitä, että meillä on myös free will, se mistä tulee sielun vapaa tahto, on se, että jos me nähdään siellä, että okei, kun me ollaan kuitenkin Jumala osasi, meillä on samoja ominaisuuksia, niin okei, kun Jumala tekee noin, niin mäkin voin tehdä noin. Sillä me unohdetaan meidän asema. Ja sen takia sit luonnonlait, Jumala lähettää meitä aina sen maailmaan, missä me voidaan leikkiä niitä pikkujumalia. Tiedätkö, vähän niin kuin jäähylle. Me ollaan käytännössä jäähyllä täällä. Ja jäähy voi olla paha, se voi alkaa jostain pienestä ötökästä, ja sitten sun pitää käydä ne 8 400 000, tai me ollaan kaikki käyty ne. Ihmisen, jolla sä oikeasti tajuat, okei, että mikä mun oikea asema on.
Et sen takia se on niinku parempi olla niinku tavallaan miettimättä itselleen mitään sellaista. Millainen teoria teillä on siihen, että miksi me ei muisteta meidän aikaisempaa elämää? Meidän keho on rajoittunut, meidän aistit on rajoittuneita, meidän älykkyys on rajoittunut. Niin, no periaatteessa me niin kuin visualisoidaan tai ymmärretään tätä todellisuutta, tätä materiaa tämän materian kautta. Joo. Kyllä. Make sense. Eli tavallaan, mutta se on, kaikki on kirjattu, meidän koko biodata on siellä, niin kuin Yamarajalla on Krishnalla, puolijumalilla ja Jumalalla. On, ja me tiedetään tavallaan, että okei, toi on joskus tänne noin, mutta me ei muisteta sitä. Mm. Eikä hyvä näin. Sitten voidaan niin kuin tietää se, mitä meidän pitää nyt tietää. Mm. Ja se filosofia ja näin poispäin. Mutta tulevaisuus, kaikki on tavallaan niin kuin kirjattu. Bhagavad Gitassa sanotaan, että menneisyys, Krishna muistaa sen, nykyisyyden hän tietää, että tulevaisuuden hän näkee. Mm. Mutta meidän täytyy tavallaan luottaa häneen ja tehdä meidän ominaisuuksien mukaan asioita. Tämä on vähän niin kuin se, että mitä me joskus mietitään, että miksi pahoja asioita tapahtuu hyville ihmisille. Mm. Tai miksi maailmassa on sotia, miksi maailmassa on köyhyyttä. Mm. Se on kuitenkin se on loppujen koska maailmassa on ihmisiä. Niin, se on meidän omat karma. Hei, ota ihmeessä taatelit. Gurman toi mulle hyviä taateleita. Aika paksu itse asiassa. Mä en ikinä nähnyt näin paksuja taateleita. Mutta just sen takia, se on meidän oma karma. Mm. Me maksetaan omat velat. Mm. Se kuulostaa raffilta, mutta se on totta. Et sen takia parempi keskittyy hyvään karmaan. Mm. Koska ylipäätään, jos mä oon sielu, sä oot sielu, me ollaan molemmat Jumalan lapsia, niin miksi mun pitää tehdä mitään pahaa sulle? Mm. Tiedätkö? Me ollaan samanarvoisia. Tästä tulee vielä yhdenvertaisuus. Mm. Sanoisin, että kristillisyys on yhdenvertaisen uskonto. Tai filosofia, koska uskonto on taas sen harjoittamista. Niin miksi mä tekisin mitään pahaa sulle? Jos valtionjohtajat tajuisi tämän, diktaattorit tajus sen, että jos sä oot sama, mä oon sama, ei ole mitään nationalismia, ei ole mitään rotuoppia tai muuta vastaavaa tai tollasta, niin kaikki sä oot loppu saman tien. Musta tuntuu, että ne tietää sen, mutta ne myös huomaa, tai ne, jotka on niinku vallassa, niin ne huomaa, ne on ymmärtänyt vallan dynamiikan. Mm. Ja ne on ymmärtänyt, että miten pystyy pysyä vallassa. Näin. Tietyillä tekniikoilla ja tietyillä asioilla. Ja sitten silloin ollaan vaan käytetään niitä hyväksi, että ketään ei haluaisi. Koska jossain vaiheessa ihmiset aina kyllästyy johonkin. Sä saat liikaa karkkia, sit sä oot sillä, että ei, mä haluan sipsiä. Saat liikaa jotain, sit sä haluat vaihtaa sen. Niin samalla tavalla me kyllästytään myös meidän johtajiin. Mm. Jos me saadaan liikaa niistä. Niin periaatteessa yksi vallan keino on silleen, että sä anna sitä liikaa tai sä pidät sen tietyllä tavalla. Niin kuin tietyllä tavalla sä meet naturaalisen kulun vasta, tai silleen, että sä rikot jotain law of nature, että sä pidät itse siihen. Sun ei kuuluisi olla siellä vallassa liian kauan. Valta pitäisi kiertää sen, ei pitäisi olla yhdellä henkilöllä liian kauan aikaa. Toi on semmoinen asia, mitä jokainen yhteiskunta ja jokainen ihminen tietää, mutta sit ne, jotka on vallan halukkaat tai semmoisia, joita ei kiinnosta, että onko se, kunhan se on mulla, niin mua ei haittaa. Mm. Niin sit nehän tekee sellaisia asioita. Mutta joo. Se on näin. Se yleensä, jos se on sun kutsumus siihen tehtävään, niin hyvä, mutta sitten tarvitsisi provokoida kansaa. Että te olette yksi kansa ja tuo toinen kansa teitä vastaan. Mm. Että kyllä luonnonlait hän pistää vastaan. Ne on niinku badassimpia tyyppejä niinku maailmassa luonnonlait, koska ne on Jumalan lakeja. Ja vähän niin kuin se, että kynttilä, vai kunhan se voi väittää, että en mä usko. Mm. Tämä on tosi paljon niinku mitä kohtaa uskovaisena. Mm. Et mä en usko, et todista mulle. Sille ihan kuin Jumala niin kuin on niin kuin semmoinen, okei, okay, 1, 2, tuu tän eteen, todista. Mm. Vaan meidän pitää itse tutustua häneen. Sen takia meillä on pyhät kirjoitukset. Mä suosittelen kaikille, jotka on osa jotain uskontoa tai haluaa tutustua, ilman että ne lähtee pelkällä googlettamalla etsimään jotain juttuja, niin tutustuu niihin aitoihin pyhiin kirjoituksiin. Mm. Kuukausitolkulla lukee esimerkiksi, ymmärtää sen. Koska sitähän se ymmärtäminen tarkoittaa. Ja musta tuntuu, että siinä on myös semmoinen viisaus, että jos sä et saa mitään, niin sä ainakin opit ihmisestä jotain. Näin on. näin on. Ja siinä on niitä ihmisen tarinoita, ja tarinoita on parhaita opettajia. Mm, näin on. Mm. Ja runot on tosi paljon, mitä tavallaan näkee uskonnoissa, niin on runomuodossa, koska siinä tulee se, sanotaan bhava. Bhava tarkoittaa niinku se todellinen tunne siinä. Ja se, kun lukee jotain pyhimysten runoja, niin tosi semmoisen
henkisen ekstaasin, että pääsee vähän niin kuin... Se on tietynlainen hyvä fiilis. Mä menin yhteen, mä en ole itse suufilainen, mutta mä menin semmoiseen yhteen suufirinkiin, ootko nähnyt? On, ne vähän niin kuin tekee sellaista tietynlaista, mitä se transcendentaalista meditaatiota sanoo, sillä Allah, tiedätkö? Mm. Tai sitten hinduilla om. Joo. Mitä muuten om tarkoittaa? Om tavallaan se on kaikki omkara, se on tavallaan alkuperäinen tavu, ja om tarkoittaa itse asiassa Jumala itse, Krishna. Okei. Okay. Krishna sanoo, että hän on tavuista om. Vauhtikin tässä. Okay. Eli se on tavallaan semmoinen. Plus se on sound vibration. Kaikki mantrat esimerkiksi, mitä on, kun saat jatkaa sun tarinan kanssa. Yeah. Kaikki mantrat, niin ne lähtee sound vibrationista. Mm. Et mantran tarkoitus on semmoinen niin kuin eikä semmoinen niin kuin vaan niin kuin ei, vaan niin kuin, se on sound vibrationia. Sä kuulet sen itse, sä keskityt siihen. Sitä on meditaatio. Mm. Et sen takia mä en ymmärrä niin kuin hiljaisuudessa olevaa meditaatiota. Miten sä meditoit? You know, practically. Niin, no, se on vaikeet mun mielestä. Mut joo. Niin siis mä olin siinä ja sit siinä sai sen tietynlaisen transsin päälle. Ja se oli ihan mielenkiintoista. Mä en ole tehnyt aikaisemmin sellaista, mutta mitä mulle jäi, tai siis miksi mä en tykkänyt itse suufilaisuudessa. Mun mielestä suufilaisuudessa on tosi paljon niinku siistejä juttuja. Mm. Mitä mä en oikein, I didn't buy, mä en oikein ottanut, on se, että periaatteessa Koranissa puhutaan eri sielun asemista tai semmoisista statuksista. Okei, okay. Vähän niin kuin auto, että tarvitsetko sun mennä, onko öljy vaihdettu, eikö ole vaihdettu, onko auto missä kunnossa, tulee eri niitä pompahdusikkunoita, okei, sulla on tämä ongelma, toi ongelma, niin edelleen. Niin samalla tavalla meillä sielu pitää voida hyvin, sitä pitää niin kuin servissa. Ja sun pitää niin kuin puhdistaa se. Ja siitä tulee suufilaisuus, sitä sawuf tarkoittaa puhdistaa, to purify your soul tietyllä tapaa. Ja siihen tulee erilaiset asiat, hyvät teot ja niin edelleen. Ja periaatteessa haluat kaikista egoista ja huonoista tällaista asioista. So, siinä on se sufilaisuusteoria, mikä on mun mielestä tosi hieno. Mutta sitten siinä on se, että okei, Koranissa puhutaan, että on 4 sellaista tasoa. Ja yksi ylin taso on semmoinen, että periaatteessa susta tulee metaforasti, niin kuin hadisissa puhutaan, että sä teet niin paljon hyvää, että kaikki mitä sä teet on periaatteessa sellainen, mitä Jumala tahtoo sun tehdä, joten sun kädestä tulee Jumalan käsi, sun silmistä tulee Jumalan silmät. Et periaatteessa sä teet just sitä, mitä Jumala olisi halunnut sun tehdä. Nyt, that's fine, mä vielä uskon siihen, mutta sitten kun joku sanoo, että mä oon päässyt tähän tasoon ja mä oon päihittänyt mun pahuudet sisälläni, periaatteessa sielun pahuudet, niin sit se on semmoinen, niin kuin, että mä en usko, että ketään pystyy, tai mä itse henkilökohtaisesti, mun mielestä se on absurdi, että joku on pystynyt tehdä sen. Mun mielestä niin kauan ennen kuin sä oot kuollut, niin sä taistelet sun sielun pahuutta vastaan. Ja sitten vasta katsotaan, okei, oot sä päihittänyt sen vai ei. Se ei ole semmoinen status, tai mun ymmärryksen mukaan, että se ei voi olla sellainen, että mulla on guru tai sheikki tai piirsaap, tiedätkö, joka tulee ja sanoo, että okei, mä kuulun näihin ihmisiin, jotka on purified, tiedätkö. Ja siis mä kysyn simppeli kysymyksen. Mistä mä tiedän, että sä oot purified? Tai tälleen. Ja mä kysyn en sen takia, että mä haluaisin provosoida tai mitenkään. Tiedätkö, I respect that. If that helps you, you know, by all means. Mutta sitten sieltä tuli sellainen vastaus, että no koska meillä on tää ketju. No, mutta sä et vastannut vieläkään mun kysymykseen, mistä mä tiedän, että sä oot oikeasti pure. Se, että sä oot puhdistunut, tai enlightened, tai whatever we use the word, tiedätkö? No, mutta sit mä ymmärsin, että niillä ei ole oikea vastaus siihen, niin mä olisin, että it's fine, you know. Mä ymmärrän ton pointin, sillä tavallaan niin kuin meillä se menee just näin, että me ei ikinä sanota itse olemamme jotain. Me ollaan osa sitä tarkoittaa, että meillä on palvelus. Autorisoitu palvelus tehdä jotain asiaa. Ja kun me sanotaan, että takaisin jumaluuteen ei voi päästä ilman gurua, teet se vähän niin kuin luokkaretki, että opettajan kanssa mennään, niin, ja käsi kädessä parjona itseänsä, niin tavallaan, että se mennään opettajan kanssa. Ja meillä on sellainen asenne, minkä takia mä tosi paljon ymmärrän sun sitä juttua, on se, että me ei sanota olevamme niin kuin the biggest, paras, you know. Ei nekään sano sitä, mutta se vaan
Peilautuu, mä ymmärrän. Tai siis mä voin nähdä, että joku käyttää sitä asemaa väärin. Mm. Ja varmasti on käyttänyt jossain päin maailmaa väärin sitä asemaa. Meillä sanottiin herra Chaitanya, joka oli siis Krishnan inkarnaatio, niin kuin uusi, tai viimeisin inkarnaatio sanoi, että hänen ohjeissaan, että meidän täytyy olla nöyrimpiä kuin ruohonkorsi, kärsivällisempi kuin puu, ja tällä tavalla me pystytään tavallaan niin kuin meditoimaan paremmin ja auttamaan. Mitä tarkoittaa ruohonkorsi? Ihmiset astuu päälle, kävelee, ruohonkorsi taas tulee niin kuin ylös. Ja kärsivällisempi kuin puu. Puu on seisonut varmaan satoja vuosia siinä. Se on kärsivällinen. Tuulee, lumi, myrsky, whatever. Ja varsinkin Suomessa tämä kylmys. Ja meillä on semmoinen myöskin, että me ei ikinä sanota, vaikka meillä on johtajia, liikkeenjohtajat, meillä on temppelijohtajat, ne on niiden ominaisuukset, ne osaa manageroida ja näin poispäin. Ne on henkisiä johtajia, koska ne on guruja. Mutta meidän kaikkien asenne on, että me ollaan palvelijoita. Mä ymmärrän sen, ja nämäkin henkilöt, jotka oli siellä niin kuin se sufi-liikkeen, niin kuin, tai kun niitä on erilaisia sellaisia orders tai sellaisia. Niin. No, mä en tiedä niistä, en ota kantaa. Ne oli tosi hyviä ihmisiä, tiedätkö, vaikutti tosi nöyrältä ja what not. Mutta mä en ymmärrä, että miksi pitää antaa se status, että okei, tämä on puhdistunut tai enlightened. Miksi pitää antaa se status? Mun mielestä, tai siis se on niin kuin mä en vaan käsitä sitä, koska mun mielestä jokainen meistä on ihminen. Toiset vaan pystyy olla paljon kärsivällisempiä, mutta ne pystyy myös lankea pois. Niillä on aina se näin possibility. Et jos sulla on possibility, että sä voit tehdä väärin, niin sä et voi olla pyhimys. Ja mun mielestä se tekee susta vielä arvokkaamman, koska sulla on mahdollisuus tehdä väärin ja käyttää sitä valtaa väärin, mutta sä et tee. You're the boss. You're the real thing. Mutta ehkä se on vaan semmoinen asia, mitä me halutaan olettaa tietystä asioista. Me halutaan olettaa niin kuin johtajista jotain juttuja. No mä voin tehdä tämän, mutta toi poliittinen johtaja ei voi tehdä sitä, koska se on poliittinen johtaja, tiedätkö? I don't know. Tosi paljon siis politiikka ylipäätäänkin niin kuin itsessään sotkee asioita. Että se, tiedätkö, kun asioiden ei anneta olla yhtä selkeitä kuin ne on. Jos oikeasti tutustuu vaikka mihin tahansa uskonnolliseen kirjallisuuteen. Ainakin mä oon kokenut näin omasta vedakirjallisuudesta, mitä meillä on. Että ne on oikeasti tosi simppeleitä, niin kertoo kaikessa juurta jaksaen. Mutta sitten taas me halutaan tehdä niissä joku show esimerkiksi. Voin sanoa selkeästi, tämä on ehkä tämmöinen unpopular opinion, mutta Intian historia perustuu uskonnon sekoittamiseen politiikkaan. Se, että okei, jos ihmiset uskoo, siis ennen tavallaan pahimpia niin kuin politiikan sotia, hindut ja muslimit rukoili yhdessä. Tiedätkö? Toisilla oli paasto, toiset autto. Toisilla oli paasto, ne toiset autto. Tarjoili ruokaa, teki ruokaa. Tälläkin hetkellä iftareissa, niin kuin meilläkin Intiassa olevat temppelit, niin ne tekee iftar, ne järjestää iftarjuhlan. Tiedätkö, jos sä oot paastunut, sulla ei pakolla aikaa tehdä ruokaa. Ne järkkää, ne ruokkii, kun meillä on paasto, että muslimit ruokkii ja tällä tavalla. Et tätä on. Mutta sitten taas tulee jotkut poliittiset johtajat, jotka näkee, okei, nää tottelee. Jos mä sanon näin, nää tottelee. Ja sitten ihmiset on silleen, okei, toi varmaan sanoo, että hei, tee uskonto sanoa tällä tavalla. Ja tavallaan, että täytyy tehdä näin. Mutta kun ihmiset ei itse lukenut niitä kirjallisuutta, sen takia ne tottelee väärin. Se on se. Ja massa on helposti niinku manipuloitu tavissa. Kyllä, just näin. Yhdessä mun podcastissa mä puhuttiin siitä, että Intiasta, tai siis suomalaiset ja muu maailma tuntee Intian Intiana, mutta Intian nimihän on Hindustan tai Bharat. Mahabharat. Mahathan tarkoittaa great. Mutta tiedätkö tämän eron? Tai mulla ei ole mitään hajua, niin sen takia mä kysyn joltain, joka tietää. Ehkä joku scholar voi kertoa tämän paremmin, mutta siis mä näen itse sen, minä mä vähän peilaan semmoiseen niin kuin kaikkeen muuhun, mitä mä tiedän tai luulen tietäväni, niin on Bharat Varsha on se suuri Intian alue, joka oli Veda-aikakauden aikana. Eli, ja se oikeasti kattoo aika vahvasti koko maailman, voisi sanoa. Se oli se aika, jolloin tavallaan Krishnakin oli maan päällä, milloin Mahabharatan taistelu käytiin ja milloin Bhagavad Gita keskusteltiin. Se on niin kuin far back. 5000 vuotta. Ja Hindustan ehkä on Hindustan, se nimi kertoo, alue, jossa hindut asuu. Että me siinä jo tehdään semmoinen rajoitus. Eli Intia on taas brittien antama nimi. Indusjärvellä India. Ja sitten, koska siinä oli joku, mä oon kuullut tämän tarinan, siinä oli joku brittiläinen sotajohtaja. Niin sillä oli H-vika.
Että se koitti sanoa hindu, mutta se sanoi hindu, jotenkin tollaista. Jompikumpi päivä, en muista. Mm. Niin sen takia se nimi tuli, Indusjoki, Intia ja hindu, näin poispäin. Mm. Ja ehkä tavallaan sitten myöhemmin brittien jälkeen, kun keskusteltiin siitä, että kuka tässä maassa asuu, muslimit vai tota hindut, tai suomeksi sanotaan, kuka tätä maata johtaa, Nehru vai sitten se Pakistanin eka pääministeri, mä en muista. Ai, nykyinen vai? Silloin. No sitä mä oon nyt niin, ihan 4-7. Niin tavallaan, että kuka sitä johtaa, niin siitä tuli varmaan, että on Hindustan, Hindujenstan, eli paikka, toi on Pakistan. Mä näin sen tällä tavalla. Mä en ole varma, joku historioitsija se varmaan voisi lyödä mulle jollain asialla päähän. Että ja se... pakhan tarkoittaa niin kuin holy, tai pyhä, niin. Pakistan. Niin. Niin sitten ne on silleen, niin kuin, että totta kai se maa, missä kaikille... Niin kaikille oma maa on vähän niin kuin pyhä. Näin. Et siinä mielessä Bharata on mun mielestä se oikea, joka kuvaa sitä aikaa, milloin kaikki oli hyvin Intiassa. Bharatvarsha on se koko alue, mutta Bharata. Mutta ennen kuin noi britit tuli, niin musta tuntuu, että arabithan kävi myös kauppaa, niin kuin jemeniläiset ja muslimit kävi kauppaa Intiakaa. Ja sitä kautta hän niin kuin muslimeit, tai intialaiset kääntyi muslimiksi. Mehän ollaan, niin kuin mun esi-isät on ollut varmaan hindu joskus aikoinaan ja kääntynyt muslimiksi. Ja se oli enemmän kaupankäyntiä, sitten oli myös jotain, mutta ne ensimmäiset oli niin kuin kaupankäyntiä tällaisia. Joo. Ja itse asiassa islamilaisessa... Niin kuin, tieteessä tai silleen, niin kuin historiassa niin puhutaan, että intialaiset, ne kutsuu nyt hindi, niin kuin arabit kutsuu nyt hindiksi ja sanoo, että ne on tosi, tosi taitavia taistelijoita, tiedätkö, että ne on, ja ne ei uskaltanut heti edes mennä niin kuin vallottaa tai mennä sinne. Ja sitten myös, että puhuttiin niin kuin intialaisista miekoista, ne oli jotenkin todella haluttuja miekkoja siihen aikaan. Mutta on tämmöinen vaan side note, tuli vaan mieleen. Kyllä. Ja siinä oli ekat tavallaan, niin kuin, oli kaupankäyntiä, sitten näki, että tuolla on tosi paljon rikkauksia ja edelleen siis. Se on niin, tiedätkö, niin kuin välillä kun katsoo noita rakennuksia tällaisia, että siihen aikaan, back in the days, tiedätkö, milloin ei ollut mitään nostureita ja tällaisia asioita. Taj Mahalia ja kaikkia tällaisia muita. Ja sitten se kulttuuri oli tosi korkea kulttuuri. Oli. Niin kuin, jos katsoo Persiaa esimerkiksi, niin kuin, että niillähän oli... Ne eli niin kuin omaa aikakautta. Tietenkään niillä ei ollut teknologiaa silleen samalla tavalla kuin meillä on nykyään, mutta sitten niillä oli muita, tai siis niin kuin jos vertaa siihen aikaan niin kuin esimerkiksi Eurooppaan, niin olihan toi niin kuin todella erilainen. Olisi tosi rikasta kulttuuria itse asiassa. Mä en tiedä, mikä sitten siinä meni. Varmaan se niin kuin ahneus, kaikki nämä paheethan varmaan loppujen lopuksi on se. Kolonialismi hän tapahtui ja... Siinä just se East India Company, tai sille lyhykäisyydessä, miten ne pääsi valtaan, oli silleen, että ne antoi intialaisille niin kuin sotilastehtäviä. Tiedätkö? Palkkas locals, tuu meidän armeijaan, saat hyvän palkan. Ja sitten yhtäkkiä niitä oli enemmän kuin tiedätkö? Itse niin kuin maharaja tai niin kuin kuninkaita ja ruhtinaita. Ja sitten asiat meni niin kuin toistepäin. Niin, se on ainahan siis... Divide and conquer. Se divided, ja sä niinku jaot ne... Hajota ja hallitse. Ja hallitse, niin. Se on ainahan, se on niin vanha sanonta, että palatsi ei kyllä ulkopuolelta ikinä kaadettu, että se on aina sisältä kaadettu. Että siinäkin tavallaan, että se... Ne oli silleen, että okei, että annetaan teille mukaan parempaa jotain muuta. Loppujen lopuksi samat sotilaat, jotka meni, ne kuoli niiden omia vastaan. Mutta on tällaista, edelleen niin kuin, kun kaikki on hyvin... Laita vähänkin twisti semmoista. No politiikkaa mä aina sanon, mutta politiikka on aika hyvä tai huonoa. Laita vähän huonoa politiikkaa, niin kaikki bums. Mun mielestä siinä on myös sekin, että tietyt ihmiset, huonot ihmiset, ne uskaltaa tehdä sellaisia asioita, mitä hyvät ihmiset ei edes mieti koskaan, että mä voisin tehdä. Sä et mieti ikinä, että okei, mä voisin tappaa jonkun, vaan sen takia, että sä pysyisit niinku ministerinä tai kuninkaana tai mikä ihme sun titteli onkaan. Mutta sitten on niin paljon ihmisiä, jotka niinku saa silleen, yeah, I would kill my own mother for that same thing. Tiedätkö, niinku ne tekee sellaisia unthinkable, mikä sulle ja mulle on, tiedätkö, silleen, what, hold on, this is messed up. Mutta sitten ne on silleen, it's part of the game, tiedätkö, you gotta do what you gotta do. Ja mun mielestä se tekee niin kuin tästä politiikasta paljon pahemman. Mutta myös sekin, että ihmiset, me ei olla ikin tyytyväisiä. Me ei tyydytä mihinkään. Tiedätkö, olla
olla semmoinen politiikka, että kaikki rakastaa sua, se on mahdotonta. Mm. Joku aina vihaa sua, tiedätkö? Mm. Mutta eikä sekin tavallaan, että kun palataan tähän filosofiaan, niin tavallaan kun se meidän homma ei ole nauttia täällä. Okei. Okay. Vähän niin kuin jäähyssä. Lätkässä on jäähyjä tai tiedätkö, punainen kortti. Mm. Se hetki. Niin se ei ole semmoinen, niin kuin, tai jalkapallossa punainen kortti, että sä nautit siitä. Mm. Kun sun päähomma on pelata fudista. Tai sitä lajia, lätkää. Mm. Mutta se on semmoinen hetki, joka on vähän olo, mutta vähän silleen, että okei, että kyllä kohta mä tuun takaisin. Epävarma tila. Niin, että ehkä sen takia, että meillä on kuitenkin se sama tendenssi. Me yritetään sitä, mutta me ei tiedetä sitä pääjuttua. Se vähän niin kuin laittaisi nollia. Ja sanoisi, että okei, hei, mulla on tili 26-0. Mm. Hei, mä oon vähän rikkaampi kuin sun 4-0. Tiedätkö? Siinä ei mitään logiikkaa. Mm. No, sama asia kuin nolla. Mm. Mutta kun laittaa sen alkuperäisen ideologian, eli tässä kohtaa mä sanon rohkeasti, että laittaa Jumalan keskiöön, niin se on se ykkönen edellä. Mm. Kaikki sinne nollista tulee rikkautta. Mm. Että toi on se tavallaan, että mitä tahansa teet, sä voit olla kuinka ruhtinaallinen, jos sulla on Jumala keskipisteenä, niin se on nolla. Jos on, se on tosi iso juttu. Ja se, että mitä tarkoittaa olla Jumalan keskipiisissä, ne lukee siellä pyhissä kirjoituksissa. Mm. Meillä on itse asiassa sellainen hauska juttu, kun miettii, Intiassa on täynnä bogusguruja, joka sanoo, että okei, mä oon guru, sä oot guru, anna rahaa, nyt säkin oot guru. Ja joo, meillä löytyy myös samoja sellaisia, me kutsutaan pirsaap, tiedätkö, niin, ne on vähän niin kuin sellaisia. Niin, tai niin semmoisia, joo, mä ymmärrän. Että ne ottaa, jotkut on varmasti hyviä, tiedätkö, niin kuin oot oikeasti haluaa auttaa ihmisiä, mutta sit tähän vaan bisnestä enemmän. Mm. Sitä se on. Osta muut paratiisin, mä myyn sulle paratiisin, tiedätkö. Mutta meillä on kolme tapaa. On guru, sadhu, shastra. Guru, eli henkinopettaja, mitä hän sanoo. Mm. Sadhu, eli pyhimys. Tuolla on niin harjoittaja, mutta hän ei ole gurun asemassa, niin hän on niin harjoittaja. Mitä hän sanoo, ja sitten on shastra, eli joka tarkoittaa pyhät kirjoitukset. Näistä tavallaan riittää, jos kaksi on samaa mieltä. Koska miksi guru tekisi jotain, joka ei lue shastroissa? Miksi pyhimys tekisi jotain, mitä guru ei tee? Ne tekee semmoisen niin itseoikaisevan paradoksin, jotta tavallaan voi tietää, että onko tämä genuine. Tämä on semmoinen vähän niin kuin, että miten sä validoit sen kyllä fatuan, niin sanotusti sen mielipiteen tai niin, sen niin kuin teesin. Niin, teesin, jää. Yeah. Kyllä. Tällaista. Tämä on tosi jännittävää, tosi laajaperäistä. Ja sitten se keskustelu, että Suomessa on niin sellaista, että uskonto on off. Mm. Hei, tuossa tuli mieleen, mitä mieltä sä oot siitä, mitä toi Sauli Niinistä sanoi siinä sen puheessa siitä raiskausjutuista, että meidän pitäisi olla ottaa omien. Ohjaa omia. Tai mä en kuunnellut sitä kokonaan loppuun, mutta niin kuin ymmärsin, että varmasti sanoi hyviäkin asioita, mutta sanoi tolleen. Eikä tavallaan niin kuin tässäkin niin controversial aihe. Lähinnä tavallaan, mitä ehkä mä luulisin, että hän olisi tarkoittanut, oli tavallaan, että joissain yhteisöissä on tosi vahva semmoinen hierarkia. Että pystyy sitä kautta, niinku, mitä hän niinku myöhemmin kertoikin, että hän tarkoitti tätä. Että pystyy selittämään. Että jos jokin väärinymmärrys on kulttuurissa, niin sen voi korjata. Vähän niin kuin rehtori laittaa vanhemmille viestiä. Tyylin juttu. Tämä on tosi outo vertauskulma. Joo, mä ymmärrän. Mä koetin itsekin ymmärtää sitä puhetta. Mutta se, mikä tavallaan hän sanoi, tai tavallaan niin kuin loppujen lopuksi oli se, että maahanmuuttajat olisi niin kuin joku mystinen yhteisö. Et kun niitä on niin erilaisia. Esimerkiksi mä olen syntynyt Suomessa, mutta tavallaan mä en yhtään tiedä, millainen piirit sulla on täällä Suomessa. Sä et tiedä yhtään, millainen mulla on. Niin millä tavalla me oltaisiin niin kuin yksi, ei ole semmoista niin kuin yhtä maahanmuuttajayhteisjohtajaa. Ehkä se vähän otti näille, niin kuin, jotka on maahanmuuttajayhteisöissä ja on näkyviä henkilöitä, niin se vähän ärsytti se sanamuoto. Kun just koetaan välttää sitä. Se on aika identiteettiongelma. Mä tavallaan ymmärrän, se on semmoinen, että kun ei juo mitään sellaista mystistä, mihin lokeroidaan. Niin. Ja sitten ehkä myös siinä tulee sellainen olo, että me ja te, teidän pojat, tiedät vähän niin kuin, että jos on kaksi perhettä tappelee tai on tullut kränää, ja sitten sanotaan, että mun pojat on tehnyt jotain, rikkonut ikkunan tai jotain, ja sitten sä tulet sanoa, että no, pistä sun pojat niin kuin kuriin tai silleen, että niin kuin voit sä vähän kontrolloida sun poikia. That would make sense, koska ne on oikeasti mun poikia ja ne on alaikäisiä ja ne joutuu niin kuin kuuntelemaan mua tai sitten, tiedätkö? Mutta kun puhutaan raiskauksista
ja puhutaan aikuisista, jotka ei muutenkaan varmaan käy moskeijoissa. Mm. Jos sä niin kuin raiskaat ja teet, mitä sua huvittaa, niin mä en usko, että sä oot hirveän uskonnollinen, tiedätkö? Mm. Ja jos mä en ole ikinä, ja sit jos, eikä silleen, niin kuin, että yhteisö ei mitenkään hyväksy tota, niin kuin yleisesti mikään imami tai niin kuin uskonnollinen, no, vähänkin normaali henkilö ei sano, että on oikein tai hyväksyttävää. Jokainen niin kuin me paheksutaan ja me ollaan niin kuin, mä tunnen tosi paljon irakilaisia, jotka on tullut aikaisemmin tänne ja sitten ne vihaa, että niiden maine menee yhden tai kahden tyypin takia. Ja se on väärin, mitä nämä niin kuin tekee, just nämä kaikki alaikäisiin kohdistuvat ja ihan sama kehe kohdistuvat. Mm. Ihan sama mitkä rikoksia, seksuaalikoiset varsinkin, mutta ihan sama mitkä rikoksia, ne on väärin, 100% väärin. Mm. Niin ei saisi tapahtua ja kaikissa on oikeus. Muutenkin yksilönäkin pitää tavalla itsestään huolta, että kuka tahansa ei voi vaan omien nautintohimojen takia niin kuin, tehdä mitään tollaista. Mutta ehkä siinä on aika vahva niin kuin yhteiskunnallinenkin ongelma. Mä oon tosi iloinen, että ollaan valmiina kiristämään myös lakeja, koska se on tavallaan yksi semmoinen, mikä yhteiskuntajärjestystä ylläpitää lait. Mutta se rooli, mikä tavallaan uskonnolliset yhteisöt voi ottaa, ottamatta kantaa, että onko rikoksen uhri kautta tekijä kumpikaan uskonnollinen, on kuitenkin yleisesti saarnaa sitä sanomaa, koska ne anyways tekee ne saarnaa, että homma on tehdä sitä sanomaa, että mikä on oikein, mikä on väärin. Tavallaan mä itse kun aina mietin, itse asiassa pakko sanoa lähiaikoina, mä miettin, että mikä olisi tavallaan mun ratkaisu tähän ongelmaan, jos mä olisin tällä hetkellä vaikka sisäministerin asemassa, tai jossain muussa poliittisen johtajan asemassa, niin mikä olisi mun ratkaisu tähän. Mä en ole vielä löytänyt tuollaista sellaista ratkaisua. Että mä tiedän, mikä olisi ratkaisu, jos mä olisin niin kuin lapsen isä. Tai no, mä en ole, mulla ei ole tietääkseni lapsi. Näin. Ja mä sanoisin mun lapsille, tai jopa mun tuttavien lapsille, että älä pistä itse sellaiseen tilanteeseen, että sä et tiedä, mitä tapahtuu. Että sä oot haavoittuvaisessa tilanteessa. Ja ei tietenkään, silti voi tapahtua, vaikka sä et oo. Sä et oo kännissä, tiedätkö, jossain random paikassa, missä sä et tiedä, että sä et pysty huolehtimaan itsestä tässä. Mutta siis mitä enemmän ihminen pistää itsensä sellaiseen haavoittuvaiseen tilanteeseen, tiedätkö, niin sitä huonompihan sen on. Ja silti noin tapahtuu, ei se ole sen takia, että ei se oikeuta mitenkään sitä, että jos joku on huonossa, haavoittuvaisessa tilanteessa, että okei, nyt on voi raiskaa, koska toi on kännissä ja toi osa huolehtii itsestä. En mä sitä tarkoita, mutta ylipäätänsä niin kun pitää pitää huolta itsestään, tiedätkö, jatkuvasti. Se on ehkä semmoinen hyvä neuvo yksilölle, toiselle yksilölle, että hei, varmista, että ei mitään tapahdu sulle, tiedätkö, koska maailma ei ole. Maailma on hyvä paikka, mutta välillä se voi olla karu paikka myös. I don't know. Täytyy pitää niin kuin tavallaan kaikki, mitä yksilö voi tehdä, on ehkä varoittaa ja neuvoa. Sitähän siis loppujen lopuksi tähän niin kuin lakikin on neuvova niin siinä mielessä, että se sanoo, että tee näin, muuten käy näin. Että loppujen lopuksi on siitä kiinni, mikä ihmisen päässä liikkuu. Ja mun mielestä siinä kohtaan, kun puhutaan, että jokin... Jos se ei ole niin kuin, keppi porkkana tilanne, niin se on oikeasti lopuksi. Vähän niin kuin, että jos rajoittaa aseita, niin kuin puhutaan aselaista aika paljonkin, se on hyvä, että se rajoitetaan ehdottomasti. Mutta loppujen lopuksi, mikä estää keittiöveitsellä kenenkään tappamisen? Se on, sun järki tai se, nimenomaan, että jos se ei ole siitä kiinni. Ja mun mielestä uskonnoilla on tosi hieno sanoma siinä, että ne pystyy estämään tuollaiset. Just tuollaisille, että jos mä oon sielu, sä oot sielu. Jos kaikki on veljiä ja siskoja, on yhtä perhettä, Jumalan lapsia, niin miksi tappaa? Mutta se ongelma on se, että siinäkin tulee taas uskonto plus politiikka, on se tosi ärsyttävä tilanne siinä mielessä, että tavallaan niin politiikka ei siinä mielessä, että lainsäädäntö, vaan siinä mielessä, että jotain omaa conspiracyä tulee siihen. Että se vaikeuttaa. Agendaa. Niin, agendaa. Että siinä kohtaa se vaikeuttaa sitä tilannetta tosi vahvasti. Että mä näkisin, että mikä mua ylipäätään ärsyttää niin kuin yhteiskunnan keskustelussa uskonnoista. Ne luulee, että se joku tekee jonkun terrori-iskun, se on uskonnon takia. No nimenomaan brainwashattu ne kaverit siinä mielessä, näin mä uskon, tai luulen, että ne on brainwashattu, että mukamata on uskontoa. Koska miksei, siis edelleenkään mieleen, miksei enemmistö uskonnollisista tyypeistä tee sitä, koska se ei ole totta. Ja siinä on enemmänkin
materiaalista aina kyse. Näin on. Uskonto on vaan semmoinen hieno, tiedätkö, kakun kuorrute tai se kerma siinä. Tämä on se syy, mutta yleensä se ei ole se motiivi. Motiivi on aina ensimmäinen maailmansota, toinen maailmansota, mistä noi tuli resursseista. Ei ne ole tullut uskonnosta, ei ne ollut uskonnollisia sotia. Silloin kun ristiretket ja tällaiset tapahtuu, se on ollut myös resursseista. Tiedätkö, haluttiin valtaa, haluttiin maata, haluttiin resursseja. mä en ymmärrä silleen, kun ihmiset sanoo, että uskontojen takia on sotiin, niin toi on mun mielestä ihan niin kuin, tyhmä, niin kuin, tai siis se on mun mielestä väärin, koska ei se ole uskontoja, se on resurssien takia. Aina kun sulla on hienompi auto kuin mulla, mä oon vihane, mä haluan sun auton, tai mikä se onkaan, sun maa, tai sun joki, tai mistä nämä tulee. Konfliktit syntyy yleensä noista asioista. Rohingas, tiedätkö, ne buddhalaiset, niin kuin mitä ne tekee muslimeille. Tiedätkö, missä se johtuu? Ei sen takia, että ne on rohingoja, vaan sen takia, että se alue, missä rohingat asuu, niin siellä on paljon maakaa asuu. Ja sitten halutaan, että menkää pois. Me halutaan tämä paikka, tiedätkö. Eikä siis, jos oikeasti tutkii jotain filosofiaa, ei se sano tollaista. Koska edelleen siinä on se ero, että me ei olla tällä tultu viihtymään ainelliseen maailmaan. Me homma mennä takaisin jumaluuteen. Et sama juttu, jos olet jäähyllä, niin et saa olla niinku, lyömään tuosta jäähyllä olevaa. Jäähyvä pahenee. Kun idea ei olla jäähyllä, idea on olla pelaamassa. Se on niinku se, jos tämän ymmärtäisi ihan saman millä uskonnolla, niin tavallaan, tai ihan elämän tyylilläkin, niin maailma olisi kyllä parempi paikka, ja se on mun mielipide. Ootko sä politiikassa mukana? Olen. Okay. Olen itse asiassa. Mä aloitin jo vaikuttamistoiminnan lukiojessa. Joo. Oli opiskelijakuntatoimintaa, että jotain siistiä mukana. Mä menin järjestöihin ja sit sitä kautta mä koin, että kuinka pitkällä järjestössä on kuitenkin politiikassa päätetään, niin mä lähdin mukaan. Ja sä oot uskonnollinen henkilö, joka on politiikassa. Sä sekoitat itses uskontoon ja politiikkaan. Ja ehkä mä oon alun olla tämmönen elävä esimerkki siinäkin mielessä. Kun sanotaan, että uskonto ja politiikka pitää olla erillään, siinä kohtaa mä politiikalla tarkoitan sitä, että se on just semmoinen, että minkä takia ylipäätään sana politiikka, mitä se tarkoittaa? Yhteisen asioiden päättäminen kai, hoitaminen. Miksi se voi olla vaikka päätöksenteko? Tai miksi on sana politiikka? Jotenkin politiikasta tulee semmoinen, että se on tarkoituksellisesti se suhmuroitia, jotta tietysti. Mä ymmärrän, mitä se tarkoittaa. Niin. Sitten tehdään jotenkin semmoinen out of touch. Tai niin. Semmoinen, niin kuin. Se kun sanotaan työpaikkapolitiikka, ja sitten on olemassa politiikkotyötitteli, on niin kuin joku politiikka. Se on negatiivisen sävyyn. Ja mä haluan erottaa sen, että jos joku laki esimerkiksi säätelee uskontoja, niin totta kai uskontoja kuuluu siinä kohtaa myös niin sanotusti lainausmerkissä puuttua. Et ei voi sanoa, että okei, me nyt säädetään laki, jossa kaikki uskonnonopetus poistetaan, kaikki uskonto poistetaan, tällainen, ja uskonto ja valtio kuuluu erilleen. Uskonto on filosofia samalla tavalla kuin muu vakaumus. Ja jos se määrittelee sun tapaa tehdä päätöksiä, se on mun ihan fine. Se on niinku, se ei tarkoita sitä, eikö mä muistan, että Tuomas Enbuskin muun muassa twiittasi, että jos tappaminen, sä et tapa vaan sen takia, että joku kirja sanoo näin, niin että jotain on päässä sekaisin. Mutta sama juttu, jos sä et tapa vaan, että laki sanoo näin, mitä sitten? Tosi paljon halutaan tähän uskontoon negatiivisen asiana. Ja mä oon jotenkin sitä vastaan. Mä oon itse vihreissä. Ja mä tykkään olla niissä, ne on liberaaleja ja ne ymmärtää myös eri mielipiteet. Mutta siinä on aika monillaan sellainen mielipide, että uskonto ei tarvitse puhua. Se on tabu. Ja kaikissa puolueissa on. Miksi mä nyt niin tiedät siis kaikissa puolueissa on. Ja, sano vaan. Niin. Että mä haluan taas olla silleen, että uskonnossa saa tosi paljon asioita, kunhan me uskalletaan oikeasti niin kuin, käsitellä niitä. Niin, ja musta tuntuu, että se on vähän silleen, että tiedätkö, on niitä ihmisiä, jotka ei tykkää syödä tiettyä ruokaa. Ja se johtuu siitä, että jotkut ei tykkää, vaikka vuohenjuusto on semmoinen tosi mun mielestä hyvä safkaa, mutta sitten on moni ihmiset, jotka ei tykkää siitä, koska niiden ensimmäinen vuohenjuusto, mitä ne on syönyt, ei ole vaan maistunut hyvältä. Tai ihan sama, mikä se ruokalaji on. Niin samalla tavalla silleen, että uskontojen suhteen, että jos sulla on ollut huono kokemus uskonnollisten ihmisten kanssa tai tietyn uskonnon ihmisiä, sanotaan muslimeita, että sä oot, ainoa asia, mitä sä oot lukenut muslimeista on joku raiskauskeissi tai ainoa asia, mitä sä oot nähnyt on 9-11. Totta kai niin kuin, tämän henkilön
koko käsitys islamissa on just se. Tai jos hinduismista, jos mä näen niin kuin radikaali hindun tai radikaali muslimin tekemään jotain, niin sitten niin kuin tulee, me oletetaan, me pistetään sen lokeroon, okei, intialaiset on tällaisia, bangladesilaiset on tällaisia, muslimit on tollaisia, suomalaiset on tällaisia. Niin toi sama juttu tapahtuu. Ja sitten myös uskonnolla on tietynlainen auktoriteetti. Niin kuin sä sanoit, että teillä on gurujen, gurul on voimaa ja valtaa, mitä ei kuuluisi käyttää väärin. Jotkut voi käyttää väärin. Ja sit niin kuin jos mietitään, että Eurooppa, miksi Eurooppa vihaa uskontoa yleisesti, verrattuna jenkkeihin. Jenkit ei vihaa niin paljon uskontoa. Mutta Eurooppa vihaa sen takia, koska eurooppalaiset on... Uskonnolliset eurooppalaiset on sortanut tiedemiehiin tosi paljon. Sitten tiedemiehillä on ollut semmoinen tietynlainen sille, että show you, tiedätkö, niin kuin, että te olette pitänyt meitä alla. Niin siitä on mennyt sellaiseen armottomaan bashing, tiedätkö, että like, uskonto on tyhmä, bla bla bla. Minkä takia esimerkiksi mä oon politiikassa mukana ja haluan jatkossa ihan ollakin päätöksenteon elimissä, jos kansa näin sua. Hei, jos sä pääset oikeasti, mä äänestän sua, mun mielestä sä oot niin fiksu tyyppi. Kiitos. Mutta on se, että ei se, että mä haluan nyt vaan tulla pelkästään uskon sanoman kanssa, vaan se, että mun uskonto opettaa siitä, että pidetään jotain hyvää. Ja mä haluan tehdä sitä hyvää, ja mun ominaisuuksien mukaan mä voin tehdä sitä hyvää esimerkiksi poliitikkona. Vaan mä myös jakaa ilmaista ruokaakin, että tehdään sitä muun muassa temppelin kautta. Mä Food for Life-ohjelma jaetaan ilmaista ruokaa. Nice. Mutta sitten se on yksi kerta, kaksi kertaa. Sen sijaan, että mä voin olla vaikka päättämässä jostain asiasta, vaikka kulttuuriministeriössä tai opetusministeriössä, että okei, että ruoka-apu, annetaan rahaa ja tällaista. Se on sitten tavallaan niinku helpompi. Se vaikutus on isompi ja niin. Tehokkaampi. Että se on se tavalla, että mä haluan tehdä jotain hyvää, ja kyllä, mulla on taustalla filosofia, joka opettaa mua tekemään hyvää. Se, että se on uskonto itsessään, niin se on sitten taas sen toisen henkilön ongelma, eikä mun. Mua vähän ärsyttää se, että jos sä oot politiikassa, jos sä oot ateisti, neutraali, niin hyvä juttu, tai skeptikko, mitä näitä nyt onkaan. Agnostikko. Joo, mutta jos sä oot uskonnollinen, niin heti pitää lokeroida, okei, no sä oot varmaan homoja vastaan, sä oot varmaan tätä vastaan, sä oot varmaan tota ja tota vastaan, no ei ole. Tai niinku, mä näen ylipäätään asiat sillä, että jos joku on henkilön sielu, mä lähden aina siitä. Jos sä oot sielu, kaikki ollaan sieluja, Jumalan osasia. Niin minkä takia mun täytyy edes ylipäätään niinku epäyhdenvertaistaa ketään? Mutta tämä on niinku sitten taas tulee politiikan sanan kompromisseja ja tällaista, niin sen takia sitten tulee sellainen kauhean riita ja tällaista. Mutta mä haluan pois sellaisesta niinku, oma etu, niin, semmoinen oma etu, oma juttu, vaan mun sana on parempi kuin sun sana tyylinen juttu, vaan että oikeasti se on kompromisseja. Niin ja sitten jotenkin, jos mietitään maailmanpolitiikkaa, niin siihenhän tulee silleen, että ensinnäkin rajat on tosi sellaisia outoja juttuja. Tiedätkö, ne on ensinnäkin meidän pään sisällä. Ei tuolla luonnossa ole mitään rajaa, ellei Donald Trump tee niitä muureja. Se on toinen asia. Ja sitten toinen asia on silleen, että mikä tekee musta paremman, jos mä oon bangladesilainen tai suomalainen tai intialainen, mikä tekee musta paremman kuin toinen kansalainen? Meillä on tää ajatus, että niin kuin esimerkiksi Jenkeillä tulee tosi hyvin esille, että I'm American, I'm protecting the freedom and what not. Ja sitten menee niin kuin toiseen maahan, tekee mitä tekee. Välillä hyvää, mutta enemmän pahaa. Mikä sut oikeuttaa siihen? Mikä tekee susta paremman ihmisen? Mikä tekee susta, ei sulla ole neljää kättä, tiedätkö, sulla on kaksi kättä, niin kuin mullakin, samanlaiset kasvot ja piirteet, what not. Niin miksi se on ok, että mä teen sulle erilaiset lainsäädännöt kuin mulle, tiedätkö? Että eikö me olla kaikki ihmisiä, eikö me olla kaikki niinku maailman, tiedätkö, asukkaita tietyllä tavalla? Miksi me ei ajatella silleen holistically? Miksi me ei ajatella silleen, että hei, me eletään yhdessä, me ollaan yhdessä tässä maapallossa selviytymässä, niin kuin sä puhut siitä jäähystä. Why don't we make the best of it, tiedätkö? Miksi pitää olla silleen, että toinen käyttää toista hyväksi? Niin kuin, olkoon se länsimaat, jotka kuluttaa enemmän kuin loppumaista, tiedätkö, niin kuin maapallosta. Elätään kuin kuninkaat, tiedätkö, tietyllä tapaa. Ja me ei uskota siihen, että toinen henkilö, tai me ei edes haluta sitä tietyllä tapaa, että toinen henkilö
eläisi samalla tavalla kuin me. Mm. Me halutaan, että joku toinen elää niin kuin huonommin tai menee huonommin. Tietyllä tapaa, tietysti, vaikka me ei niin kuin suoraan sanota, mutta meidän elämän tyyli on sitä. Me halutaan maksaa vähemmän asioista ja halutaan enemmän materiaalia. Eikä se varmaan johtuu siitä, että me koetaan olevamme jotain suurvaltioita. Me koetaan olevamme, niin kuin, se on se aineellinen energia. Se on se niin kuin nautinnonhakuisuus, just niin kuin väärällä tavalla. Tai enemmänkin mitä mä tarkoitan tässä on silleen, että okei, Suomi ja Ruotsi, no Suomi ja Ruotsi on vähän huono esimerkki, koska nämä on aika fiksuja valtioita yleisesti, ja skandinaavit, niillä menee hyvin, tietysti, niillä synkkaa hyvin. Mutta sanotaan, että vaikka Palestiina ja Israel, tietsä, niillä on kränää ollut since day one. Miksei niinku jengi vaan istu silleen, like, look, we are living here, tietsä, why don't we just live it peacefully, tietsä, miksi me ei nyt vaan, niinku, tietsä, istuta ja mietitään vähän, niinku, että onko tässä mitään järkeä, sä tapat mua, mä tapan sua, tietsä, toinen heittää kivillä, toinen ampuu, tietsä, tykillä takas, niinku, who is benefiting? Se koko maas tulee saastainen, siellä on huono ilmapiiri, jatkuvasti ihmiset vihaa toisiin, tietsä. Ehkä en tiedä varmaan lopullista päämäärää. Mä uskoisin sen takia. Jos mä tiedän esimerkiksi, mikä mun tavoite on, ja se tavoite on edelleen niin kuin, no mun tapauksessa päästä takaisin Jumalan luokse. Tehdä jotain hyvää, että hän näkee, että okei, että kaveri on nyt ok. Ja tavallaan ei siinä, että Jumala vihaisi. Mutta tavallaan se, että jäähy on jäähy, eihän tuomari vihaa ketään. Mutta se juttu on tavallaan se, että ja sitten täällä me luullaan olevan, että me ollaan vaan tää. Niin kuin tää on mun. Tää on niin kuin, tiedätkö, mun. Mutta kyllä me ymmärretään, että se ei ole mun, vaan se on kaikki Jumalan. Tuo on vaan semmoinen tarina, mihin me uskotaan, vähän niin kuin uskonnot ylipäätänsä. Miksi tämä mikki on mun on sen takia, koska mä oon sanonut sulle sen tarinan, että toi on mun. Niin, sitten sen voi nähdä myös sillä tavalla, että et okei, se raha, minkä mä sain, ei ole oikeasti mun rahaa tulee ja menee, mutta mä käytän tämän johonkin palvelukseen. Ja tässä kohtaa esimerkiksi sun palvelus on vaikka se, että sä haluat miettiä, miten nämä kaksi uskontoa, jotka oikeasti saa puhua samasta Jumalasta, on jotenkin erilaisia. Se on hyvä palvelus. Tämä mikki hyötyy tavallaan siitä, että se kuulee Jumalasta. Tiedätkö, niin kuin, et kun me nähdään se, että se, et tää on mun, tää on mun, meidän pitää olla renounced. Me ei haluta. Ja me eletään silleen, että ihan niin kuin me ei lähdetä ikinä tästä maapallosta. Nimenomaan. Ja. Tiedätkö, mitä me meinaa? Ja. Me tehdään sellaisia päätöksiä, että we are staying here forever, my friend, tiedätkö? Koska jos me ajateltaisiin, että hei, we're gonna die anyway, tiedätkö? We just have to let it go, tiedätkö? Sometimes se on vaan parempi vaan, että antaa niin kuin olla asioita. Totta tuli se aska mieleen, minkä mä kuulin eräältä henkiseltä opettajalta yhden luennossa, että tilanne on vähän niin kuin, että me ollaan kaikki vankeja vankilassa, niin teknisesti me väitetään, että me ollaan valtion palveluksessa. No tavallaan, mut se ei tarkoita sitä, mitä se oikeasti tarkoittaa. Ja sen lisäksi me kilpaillaan, että kella on parempi vankila. Kella on hienommat vaatteet vankilassa, ketä saa enemmän tai vähemmän safkaa vankilassa, että niin et me ollaan silti vankilassa. Ja sitten meidän pääjuttu on mennä pois vankilasta. Että se niinku iski mun sisään silleen, että tämä on niin totta, että tavallaan et me luullaan olevansa niinku kellaan parempi vankila. Mutta oikeasti me ruokitaan niin ulkoisia asioita. Tämä esimerkki on vähän niin kuin papukaija, niinku sen cage. Häkki? Niin, sen sisällä. Niin me vaan niinku, kiilotetaan sitä cagea, mutta me ei ruokita ikinä sitä papukaijaa. Sama juttu, se papukaija on vähän niinku sielu. Me pitää ruokkia, ja se sielu ruokituu vaan niinku Jumalan sanoilla. Jumalan, niinku, puhutaan kathaa ja kiirtana, eli Jumalan keskusteluista ja Jumalan lauluista. Mutta tilanne on se, että me jotenkin ollaan tosi, jopa ne, jotka sanoo, että mä en usko Jumalaan, puhu Jumalasta. Kaveri on oikeasti maailman suositun jäbä. Niin kuin siis silleen, niin kuin voi sanoa lainausmerkeissä. Että jengi, jotka ei usko, siihen puhuu sitä silti. Puhumattakaan ne, jotka uskoo, ne totta kai puhuu siitä. Ja me kuullaan pyhää nimeä. Ja silleen meidän papukaija ruokkiutuu myös. Totta kai sä voit sun niin kuin cagea kirkastaa, kiilottaa. Ei se ole pois kieltä, mutta ruoki sentään itseäsi. Se on niin kuin se, mikä filosofia on. Millaisia rukouksia teillä on? Meillä on, ne lähtee niin kuin aamuohjelmista, niin meillä on aratiseremonia, jossa on niitä alttarihahmoja. Niin heille tavallaan uhrataan niinku tulilamppua ja uhrataan kukkaa ja se, niinku, vähän niinku semmoinen eri artikkeleita uhrataan niinku vaate semmoista. Se poltatte jotain substanssia. Joo, tai niin ei kaikki polteta, mutta esimerkiksi suitsukkeita tällaista. Niin uhrataan näin, sitten meillä on laulua,
mantroja, arati, lauluja, tällaisia rukouksia. Sitten meillä on rukouksia pyhimyksille, koska edelleen me rukoillaan tavallaan se oppilasketjun kautta. Mm. Että jokainen rukoilee omalla gurulla, jos ei ole gurua, niin sitten vaikka perustajagurulle, acharioille rukoilee, ja sitten sitä kautta se rukous menee eteenpäin. Mutta meillä kaikessa on se vahvasti se guruparampara. Mutta tällaisia rukouksia, mantroja on tosi paljon eri tarkoituksia ja kaikkea, mutta pääasiassa on se mantra ja mantra, eli Hare Krishna mantra, mikä mä äsken tuossa aikaisemmin lausuttiin, niin se on tavallaan niin kuin maha mantra, eli ylin mantra, koska se kattaa kaiken. Suurin. Että se on se idea, sen takia me lausutaan vaan sitä, eikä mitään, että okei, on olemassa mantroja asian tapahtumisen vuoksi tai tällaista, mutta ne on sellaisia siddhejä, mitä tavallaan, siddhi tarkoittaa voimia. Mutta ne ei ole sellaisia, mitä ne tavoitellaan, koska miksi me tavoitellaan? Edelleen, että jos joku vanki kysyy, että saanko mä itse asiassa paremmat tapetit tänne, niin vankilla johtaa silleen, miksi sä tarvit paremmat tapetit, sä silti istut 4 vuotta täällä tai lähdet ylihuomenna pois. Niin kuin, anna sen olla. Tee se, minkä sä tarvitset, perustarpeet, ok, ja sen jälkeen fokus on silleen, että kun sä pääset pois täältä. Se on niin kuin se. Vertaisin meidän kaikkien vankeihin, mutta sitä tämä meininki on. No, onhan se silleen, että eihän me olla täysin vapaita, ei me voida tehdä mitä tahansa me halutaan, vaikka me ei uskottaisi niin kuin uskontoon tai mihinkään tuommoiseen moraalilakeihin, mutta silti meillä on moraali tietyllä tapaa, koska se on niin kuin osa Jumalaa meissä, että me ei tapeta toisia suoraan, ehkä sitten kun me manipuloidutaan. Tai... Sekin, että mun mielestä rajoitteet antaa enemmän vapauksia. Jos ei se olisi yhtään lakia, niin tämä on ihan kaaosta. Mutta kun meillä on lakeja, se myös vapauttaa meidät siihen. Teet sä semmoinen. No, musta tuntuu, että niin, että et lait ei ole aina pahaksi tai silleen. Vaan sen takia, että sä voit tehdä jotain, niin tarkoittaa, että sun pitäisi tehdä sitä. Mutta me eletään jotenkin jatkuvasti, me halutaan rikkoa näitä lakeja. Jos sä mietit silleen, että ennen vanhaan ei kiroiltu niin helposti, tiedätkö, TV:ssä tai jossain sarjoissa tai leffoissa, mutta sitten nykyään se on ihan normaalia kiroilla. Ja sitten muita asioita, mitä niinku yleistyy, ja jotenkin halutaan vain rikkoa sitä normia koko ajan. Jotenkin se on siistiä. Meillä on pelejä, missä me niinku voidaan tehdä ihan mitä vaan, tiedätkö. Tai siis siinä on joku semmoinen, siinä on jotain, mitä kivaa, tai semmoista, mä sain tehdä tämän, vaikka mä en saisi oikeasti tehdä sen. Ja sä tiedät, että mä en saisi oikeasti tehdä tätä, mutta siinä on jotain. Ehkä se, että ei ymmärrä sitä, mitä sitten kuuluu tehdä. Varmaan niin kuin, se on varmaan se, kun se rooli on hukassa. Se on niin kuin se, kun ne löytää sen oikean roolin, oikean aseman. Ja just verrattuna siihen kaikki valtiaan, eli Jumalaan, niin sit se on paljon helpompaa. Ja tämä mä itse huomannut, en mä miten syntyessään ollut uskonnollinen. Että tavallaan, että kun mä itse olin mukana yhteisössä, en niin aktiivisesti, mutta sen tuli hetki elämässä, kun mä aloin kyseenalaistamaan asioita, että miksi asia on näin. Niin siinä kohtaa mä tavallaan ymmärsin, okei, tämä on se juttu, kun mä luin. Luin, kuuntelin, kävin muun muassa temppelillä ja olin silleen, mukana siinä jutussa, niin sitten mä ymmärsin sen paljon paremmin. En mä silleen niin kuin istuilla sohvassa istumalla yksin, että sä yhtäkin uskonnollistu. Et se on meidän homma on olla aktiivinen. Et se on. Hei, sellainen kysymys vielä. Krishna? Joo. Niin. Miksi Krishna on sininen? Krishna on sininen, Krishnalla on monta inkarnaatiota. Okei. Okay. Mutta se yleisin, on sininen. Krishna tarkoittaa itsessään, se sana tarkoittaa all attractive, kaikki viehättävä. Ehkä se on tavallaan se, en mä tiedä minkä takia sinisen välin varitsi, mä en ole ehkä niin syventynyt siihen, mä ehkä muuten vaan rakastunut koko ihmiseen mutta, tai siihen henkilöön, niin, mutta niin. En tiedä miksi se on sininen. Ehkä se on osa hänen sitä lilaa, eli sitä leikkiä. Mä oon aina miettinyt, että tulee vaan mieleen Avatar. Tai tietenkin Avatar tuli myöhemmin, tiedätkö? Niin. Se leffa Avatar. Miten toi politiikka, että ajattelitko joku päivä, tuutko sä olemaan meidän
pääministeri, toivottavasti. No, sen saa kansa päättää, mutta kyllä mä ajattelin ainakin toistaiseksi, tai haaskas pari vuoden päätään lähekkään, niin sitten joku katsoo tämän podcastin ja silleen mitä itseä. Mutta ajattelin toistaiseksi, että musta tuntuu, se on mun ala. Onko se sitten työpaikkana vai onko se niinku, luottamustoimina? Mm. Niin, että et onko se, onko mä jossain politiikan ulkopuolella vai onko mä niinku sisäpiirissä päättäjänä? Tai niinku, et mikä mä oon, mä en tiedä. Mutta kyllä mä näen itteni sellaisessa ja moni muukin. Mä ennen koin, että politiikka on vähän, tai silleen sit on, mä oon saanut sellaisen negatiivisen niinku fiiliksen, mutta nyt lähiaikoina mä koen, että se on osa meidän elämää ja se on tärkeää, että siellä on hyviä ihmisiä. Ja ehkä pitäisi ollakin tietyllä tapaa aktiivinen. Se voi olla vaan ihan äänestäminen vähintään, tai se voi olla, että on vähän enemmän diipimässä. Mutta mua vaan niinku pelottaa yleisesti politiikassa se, että sit tulee tosi paljon sellaista identity politics, tiedätkö, että ei voida niinku arvostaa hyviä asioita, vaikka joku toinen puoli on tehnyt jotain hyvää, vaan koska noin toi toinen puolue, niin ei voi niinku ylistää niitä. Mun mielestä meidän pitää ihmisenä kasvaa yli siitä. Näin on. Et vaikka meidän vihollinen tekee jotain hyvää, niin sanotusti vihollinen, niin meidän pitäisi osaa arvostaa sitä. Jos joku hindu tai muslimi tai kristitty tai juutalainen tekee jotain hyvää, niin pitäisi osaa katsoa se hyvyys siinä ja arvostaa sitä. Kyllä. Et muuten musta tuntuu, että me ei olla itse hyviä, jos me ei osata arvostaa ja löytää hyvyyttä siinä. Okei, no mä kysyn jotain kysymyksiä sulta, saat joo, ei vastauksia ja saat perustella, jos haluut, ja jos et halua perustella, niin ei tarvii. Tämä on oikein niin kuin grillipenkkityyli. No, nämä tulee suoraan päästä, sydämestä, let's put it this way. Foodis tai kriketti? Kriketti. Oh my days. Miksi? Se on niin monipuolisempi, siinä on paljon strategisempi valinta kuin pallon perässä juokseminen, anteeksi kaverit. Se on kyllä totta. Siinä on tosi semmoinen, siis se voi olla tosi jännittävää, if you're into that. Mä ainoastaan katson krikettiä silloin, kun mä oon Bangladesissa ja mun serkut ei anna katsoa mitään muuta. Silloin mä joudun, sitten mä oon silleen, you know what, might as well enjoy it. All right. Halloumijuusto tai vuohenjuusto? Halloumijuusto. Okei. Okay. Halloumijuusto on kyllä todella hyvää. Niin. Se on lähempänä paniirijuustoa. Okei. Okay. Se on niinku parasta. Milloin? Kerro vähän paniirijuustosta ihmisille, jotka ei tiedä. Paniirijuusto on siis käytännössä siis maidosta tehty juusto. Niinku lehmämaidosta tehty juusto. Kun näissä muissa on muitakin maitoja. Niin keitetään, happatetaan, sitten tulee juustoa. Mm. Se on varmaan niin traditionaalisen intialainen juusto. Joo, palak paneer on tuttu. Sun lemppareet. On. Kaikki paneerlajit. Nice. Hei, ootko aamuihminen vai yöihminen? Vähän molempia. Silleen, että unet jää vähäiselle. Mä tykkään herää aamuisin, koska esimerkiksi rituaalit sun muut, mutta muutenkin aamulla on semmoinen tosi virkeä olo ja proaktiivinen olo. Mutta mä oon tosi aktiivinen illalla. Eli illasta mä pystyn kirjoittamaan tosi paljon, tekee koulutehtäviä silleen, että kaikki flow on illalla päällä. Mä en tiedä, mitä mä teen päivisin. Joo, mulla on vähän sama juttu, että mä saan energiaa öisin tosi paljon. Joo. Mä pystyn jäämään helposti valvoa, mutta sit mulla on aina semmoinen kuumotus, että sit mitä huomenna, pystyks mä herään. Niin sit se on toinen ongelma. Okei, jos sä saisit päättää, mennä leffaan frendeen kanssa vai hengaa? Tai mennä ulos frendeen kanssa vai hengaa niinku kämpillä tai sisätiloissa? Tai jonkun frendin kotona tai omassa ihmassa, kumman sä valitsisit? Ehkä, en mä tiedä. Jotenkin se, mikä ei niinku turhaa sellaista niinku pelkästään rahan kuluttamista. Tärkeää se, niinku, jos mä menen leffaan ja mä en puhu edes kellekään 3 tuntiin, oli hauska nähdä, kuulostaa vähän hassulta. Se on kyllä totta, jos miettii. Kun taas, että jos mä oikeasti tehdään jotain muuta. Mm. Eli mä valitsin sen jälkimmäisen ihan vaan, että mä boikotoin nyt leffaa tässä. Intialaiset leffat. Okei, vika kysymys, intialaiset leffat vai Hollywood? Hollywood vai Bollywood? Bollywood. Totta kai. Ihan vaan sen takia, että mä oon huomannut, että niissä tosi vanhoissa leffoissa on tosi selkeä sellainen niin kuin
filosofia, mitä nykyään ei näytetä. Esimerkiksi mä katson tosi vanhoja leffoja, niin siellä ne nyt just kerrotaan, että... Oppi, niin, moraalioppi. Niin, että just niin kuin, että valtio ryöstetään tai että tällaiset tuollaiset. Niin silloin se on semmoinen joo hauska juttu. Mutta nyt kun katsoo niitä vanhoja leffoja nytten, vähän niin kuin Orwellin niin kuin joku kirja, ja jengi sille, että tämä on ihan sama juttu nykyään, niin sama juttu silleen, että jos sä palaat siihen, että oli nää kyllä fiksuja nämä niin kuin taiteilijat, jotka teki tämän. Eli Bollywood. Niin mä tykkään tosi paljon, niin kuin yleensä Amir Khanin leffat on ollut tosi hyviä, että niissä on ollut sanomista, siinä on ollut vähän enemmän pointti. Ja. Lagan on niin kuin mun yksi lemppareista leffoista, löytyy Netflixistä, käykää katsoa Lagan. Siellä se vaan, että niin kuin hindut, sikhit, muslimit yhdessä pelas krikettiä, noita englantilaisia brittikolonialisteja vastaan. Ja. Se niinku kertoo siitä, että se kertoo niinku Intiasta. It was all about that silloin niinku hyvinä aikoina. Unfortunately, identiteettipolitiikka on tullut kaikkiin sfääreihin, kaikkiin puoliin. Ja sitten ihmiset ei osaa nähdä sen yli tai sen niinku läpi ja osaa arvostaa sitä kauneutta ja hyvyyttä. Onko sulla mitään viimeisiä viestejä, mitä sä haluat antaa? Sanoin siis näin, että ihan sama, mitä kohtaatte, tutustukaa siihen tarkemmin. Oli kyse uskonnosta, sen filosofiasta tai vaikka mistään muusta, mistä fake newsistakin. Uutinen, paneutukaa siihen kunnolla ja rakastakaa ympärillä olevia. Pitäkää niistä huolta ja olkaa omia itseänne. Älkää lähtekö pelkästään turhien tavoitteiden perään. Oma itseään oleminen on kyllä vähän vaikeaa. Hei! Gurman, ja milloin me saadaan tietää. Toivottavasti tulee tulevaisuudessa sun podcast jossain vaiheessa, niin mä pääsisin itse vähän avautumaan islamista ja niin edelleen siellä. Pystyt sanoa vielä kerran niin kuin näille ihmisille, jotka katsoo, että subscribea bro, mulla on 48 nyt. Need to get more. Sano niille, subscribea. Hyvät ystävät, jos te haluatte oikeita settiä eikä mitään turhaa randomia, niin menkää Khan Visionin podcastiin subscribeamaan, jakakaa, shareatkaa, kommentoikaa, koska sitten me saadaan oikeasti kontenttia, jota te haluatte kuulla. Tämä on teitä varten. Yes. Eikö näin? Listen to the man, my man, Gurman. Ja hei, kiitos, että ne, jotka on 48, jotka on ollut sieltä, että sä lojaalina. I appreciate you. Ja hei, kiitos sulle. Sä menet tänään varmaan vielä tonne temppeliin, joo, kyllä. Hei, hyviä rukoushetkiä sulle. Kiitos samoin. Jos tykkäsit tämän videon sisällöstä, niin jaa kavereiden kanssa, tykkää ja seuraa mua YouTubessa, jos et ole jo tehnyt sitä. Nähdään ensi kerralla.